Se on Berliini ja kolmas päivä, eli ei muuta kuin tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on sunnuntai aamu, jossa me ihan hirveän väärässä, kello on 10 ja meillä on tää päivä aikaa vielä seikkailla. Tää meidän lento lähtee paikallista aikaa vasta joskus ilta 8. Me lähdetään nyt tuonne jokirantaan tuulesta huolimatta, niin katsoa, jos me löydetään semmonen jokilaiva tai vastaava, millä me päästäisiin tekemään joku oikein tyylikäs turistikiennus. Mutta sillä aikaa, kun me köpötellään sinne, niin te saatte nautiskella muutaman pienen palan eilisestä illasta ja meidän keikasta. Ja täytyy sanoa jo tälleen etukäteen, että olihan siis aivan uskomaton kokemus. Berliinin vanha olympiastadion on jo itsessään niin kuin ihan mieletön paikka. Siellä oli joku noin 70 000 ihmistä, joista suurin osa tietysti oli saksalaisia. Siellä ei ollut mitään ruuhkia, ei mennessä eikä tullessa, ei minkään näköisiä. Missään ei tarvinnut käytännössä niin kuin jonotella ihmeemmin. Sen lisäksi porukka alkoi niin kuin omatoimisesti jo nostaa siellä tunnelmaa siellä katsomassa ennen kuin bändi edes aloitti, mikä oli todella magea, että siellä aalto kiersi ja porukka taputti ja hurrasi ja ties mitä. Ja sit kun se keikka oli, niin koko yleisö, niin koko keikan ajan niin lauloi niitä biisejä mukaan. Aivan älytön meininki. Siis huikea kokemus. Ihan mieletön. Mut hei, nyt tässä muutamat pätkät sieltä keikasta. Siinä oli muutama pätkä eiliseltä, mitä sain puhelimella kuvattua. Nyt me tultiin just tänne jokirantaan ja mennään tsiigaan, että päästäisikö me johonkin botskiin ja kauan nää kestää ja mitä nää maksaa ja mihin nää menee ja ties vaikka mitä. Mut vielä kerran, oli ihan huikea kokemus nähdä oma suosikkibändi niitten kotiareenalla. Huhhuh, iso juttu, noit voi muistella lopuikää. Nyt se vene alle ja äkkiä. Ja noin 20 sekuntia myöhemmin niin täällä istutaan ihan muina turisteina niin jossain jokilaivassa. 20 per lärvi ja tää on tunnin kierros. Nyt on hurjaa. Missä keulabaari? Monelta trubaduuri aloittaa. Onko tax free auki? Tässä on nyt paljon isoja kysymyksiä. 4 minuuttia niin mennään. Ehkä me saadaan näihin kysymyksiin vastaus. Mä näytän muuten todella turistilta tällä hetkellä. Ei se mitään. Jes, sit lähdetään kuulkaa porukallani. Jokilaivakierroksi. Käy jokin. Se selvitetään myös. Lähdettiin just liikkeelle ja täällä on ollut koko viikonloppu ajan ihan siis mieletön keli ja paahde. Niin nyt kun me lähdetään tällaiselle jokilaivalle, niin tää tuulee ja just alkoi ihan mukavasti, niin satelee vähän vettä. Ai että. Ihan parasta. Tulee toinen laiva vastaan. Nyt vilkutetaan niille. Mm.
yksi vilkutti takas, kaikki muut oli ihan nynnyi. Yksi, sekin lasketaan. Noin tuli päätökseen tunnin jokiristely Spree-joella. Sekin selvisi, mikä on joen nimi. Taxfreeta ei löytynyt, Trubaduuri ei näkynyt. Pöytiä tarjoilu siellä oli, eli siellä kiersi tarjoilija kyllä myymässä juomia. Oikein kiva tapa katsella vähän kaupunkiin ja nautiskella. Nyt eteenpäin johonkin, en tiedä mihin, mutta johonkin. Se selvii kohta. Nyt vedettiin aivan extempore ohjelmanumero. Meillä on tässä 2-3 tuntia aikaa, niin me hypättiin tämmöiseen siis fillaritaksiin. Ja lähdetään tsekkaa Checkpoint Charlie. Sinne on 2,9 kilsaa ja kuski lupasi, että se on semmoinen Max Vartti, niin me ollaan sieltä. Aika siisti. Ja tää lysti kustantaa niin yhteen suuntaan 15€. Vähän suolainen, joo, toisaalta se on 7,5€ naama. Tässä saa istuskella kannella maisemia ja nauttii tota mukavasta pyynnistä. Aivan hyvä. Ja tota, täällä on myös matkajuomista, niin kaikki hyvin. Noin päästiin hienosti pyörätaksilla tänne. Tossa on Checkpoint Charlie, mutta ihan ensimmäisen mennään nauttii kupit kahvia ja se on hyvä keino pistauttaa alas ja katsoa vähän, että missä sitä ollaan ja mitä täältä löytyy. Kahville marssi. Kaffet ja kaakut nautiskeltu. Sitten mennään tsekkaamaan toi Checkpoint Charlie. Onhan melkoinen turistirysä, täytyy sanoa kyllä. Huhhuh. Hirmu vilskeä ja uskomaton määrä kaikenlaista huijaria, jotka yrittää saada tuota velton rahan veke turistilta. En nauti tästä. Kierrellään nyt hetki, kun on tänne asti tultu. Täällä on aika paljon tätä historiaa näillä seinillä kirjoitettuna, niin täytyy pikkasen edes tutustua. Nyt on checkpointti nähty ja taas ollaan tota pillarin kyydissä. Kurssi on näköjään sellainen, että tänne päin 15 ja takaspäin 16, mutta ne on pieniä eroja. Se, että päästään näppärästi takaisin ja saadaan nauttia maisemista.
Ja noin tultiin taas pikkasen eri reittiä mukavasti niin tuolla pyörätaksilla takas tänne Alexanderplatzille. Nyt alkaa aika käymään aika vähin. Kello on 1:30. Meillä on semmonen tunti puolitoista ja sit pitää luovuttaa huone. Sit me mennään syömään ja sen jälkeen lähdetään junalla kohti lentokenttää. Mut katsotaan, kai mä tähän jotain ehkä vielä kuvailen. Aika näyttää. Nyt me tultiin katsoa tämmösiä vanhoja kirkonraunioita, mistä on siis vaan seinät, kuoret jäljellä. Tää on vissiin vuodelta 1250. Kovin vanha, mutta siis todella upea. Hienoa, että tällaisia säästetään. Tosi makea. Tänkin voisi kuitenkin jyrätä tästä ja laittaa vähän kerrostaloa tilalle. Nyt on todella vanhoja raunioita ihmetelty ja istuskeltu ja fiilistelty tossa hetki. Tää on jännä, tosta ei tarvi tosta ihan ydinkeskustasta tulla kuin muutama sata metri tänne sivuun, niin täällä on ihan hiljasta ja rauhallista. Täällä ei ole juuri ketään. Mut mä luulen, että tää video alkaa olemaan nyt niin julmetun pitkä ja me ei tehdä tässä enää sisällöllisesti mitään hirveän mielenkiintoista, niin mä taidan kuulkaa päättää tän tähän. Eli vielä kerran, niin kiva jos jaksoit retkeillä messissä. Pistä peukaloa ylös, jos tykkäsit. Jätä niitä kommentteja. Ja mikäli et tosta vieläkään tehnyt, niin pistä kanavaa tilaukseen. Me nähdään, kuulkaa, heti taas seuraavalla videolla, joka on varmastikin jotain juoksuaiheista, uskoisin. Jes, ei muuta kuin seuraavaa kertaa ja seuraavaa videoa. Se on moro!